oikein paljon tervetuloa katselle tämmösen vähän spessuvideopari eli vlogipart 4 pariin. Tässä on mun kaverina Jere PvP. Terve. Niin meillä olisi tässä tämmönen aihe niinku kertoo meidän tämmöisistä niinku vaikka videopeleistä ja niinku esim vaikka just tämmöisistä mistä me nyt ollaan kiinnostuneita esim mistä. Niin. Eli mistä? Mistä sä oot kiinnostunut? Videopeleistä. Mä oon kiinnostunut urheilusta. Eli mä voin sanoa sen suoraan, mä voin aloittaa. Voit. Eli mä oon pelaan Geometry Dashia ja sit siinä niinku oon semmonen ihan keskivertopelaaja, en oo mitään demon leveleitä vielä hoitanut, mut niinku semmonen ihan peruspelaaja, et niinku sit semmonen juttu, mitä mä sanoin itse tänne Geometry Dashissa, että mä en oo siinä mikään mestari, koska mä en oo harjoitellut paljon sitä ja myöskin niinku periaatteessa kun mä oon niinku aloittanut sen, niin jotenkin tulee semmonen fiilis aina, että miksi mä aloitan tämän, koska mä en tiedä, välillä siinä menee hermot niin useasti. Niin. Ja sit jotenkin se on niinku, mä osaan selittää, jotenkin se on niinku, vaikka se koukuttaa oman tavoin, se jotenkin siinä menee hermot helposti. Sit semmonen juttu vielä sit Geometry Dashista, suosittelen semmosille tyypeille, joilla on niinku kovat hermot, koska niinku se, kyllä te varmaan tiedätte mikä Geometry Dash on ja tälleen. Niin mitäkö enää siis mun ollut? Ketkä? Tietää. En mä tiedä. Ei tarvitse tietää. Miten ei tarvitse tietää? No. Sano vaan jos sä haluat. Joo, me ollaan täällä Kuusijärvellä, täällä Vantaalla uimassa. Niin siinä on... Ei mitään. Anteeksi, sori. Ei saa vähän. Onko jatketaan vaan? Niin semmonen juttu, että sitten Geometry Dashista vielä, että jos haluatte ottaa mun kontaktisi pelistä, niin mun nimi on KDI Dash, eli iso K ja iso D, sitten iso I ja Dash yhteen. Sitten oliko se 14. Sitten semmonen juttu, että siihen liittyen, että vitsi mulla rannuttaa niin semmonen liittyen siihen Geometry Dashiin, että tässä mulle tuli vielä siellä siihen. Että te tyypit, jotka pelatte sitä, niin muistakaa se, että se on hyvä peliä niinku että kaikki, jotka dissaa, niin ne on ihan Niin mitä dissaa? idiootteja sille omalta. En mä tiedä idiootteja. Minkä takia? En mä tiedä, mä koen vaan silleen, että jotka pelaa, niin sit ne jotenkin, mä osaan selittää jollakin tavalla. Sitten semmonen juttu, että mitäs mulle oli vielä sanottavana siitä? No, se uusi päivitys, missä on tää Finger Dash tullut ja nää. Niin mun mielestä Geometry Dash on koko ajan vaikenemassa, koska niin onhan siinä ihan uusia leveleitä tullut, muun muassa semmosia demon leveleitä. Ja sit mä en muista, oliko se nyt Bloodbath tai Yatagarasu, ne on niin vaikeet oikeesti, kun mä oon yrittänyt vetästä ne, niin mä oon periaatteessa hävinnyt sitten ihan alussa, koska ne on oikeesti niin vaikeita. Jos mulla oli vielä sanottavana, että ja omia leveleitä tuun tekemään tässä ihan lähiaikoina ja en niinku tiedä, että minkälaisia ne olisi, mutta niin omiin leveleihin liittyvät, että tulisi ehkä semmonen kuin Keisala. Keisala, ok. Keisala. Mä en kerro vielä enempää ja se tulee, plus se tulee noissa muissa spessuvideoissa se Keisala juttu. Sitten Sitten mitä? Sitten pistä mä tiedän. Haluatko sä kertoa? Mitä mä Se kerron? urheilusta. Urheilusta? Niin. Kyllä mä voin kertoa. Itse ainakin tykkään, ainakin ennen tykkäsin todella paljon jalkapallosta ja mä tiedän aika monta pelaajaa sieltä, mutta nykyään se ei oo hirveän semmonen kiinnostava niinku urheilulaji, koska mä oon vähän kyllästynyt siihen mut nykyään mun mielestä jääkiekko on aika hyvä, koska suomalaiset on jopa siinä tosi hyviä ja mä tykkään niinku pelata jääkiekkoa, vaikka mä en oo siinä niin hyvä, mut mä menen sitten syksyllä pelaa pipolätkää tonne, oliko se nyt Malmin jäähallille, niin siellä vähän harjoitellaan sitten kaikkia kikkoja ja muita semmosia, niin mun mielestä semmonen niinku urheilu on tosi kiva, kun se on niinku terveellistä ja siinä liikkuu melkein koko kroppa, riippuu aina mikä urheilulaji. Ja siinä kaikki. Ja semmonen juttu mun toisesta kiinnostuksen kohteesta, että niinku mä sanon tytöt. Niin mä sanon semmosen jutun, että mä tykkään sellaisista tytöistä, joilla on vaaleet hiukset. Sit no siis ihan niinku ruskeet hiukset käy. Sit
semmoset, en mä se ulkonäkö on vaikea selittää, mutta semmonen tosi kaunis tyttö mun maku on ja sit semmonen niinku... varmaan tiedätte mitä mä tarkoitan. Niinku ei sillä. No, puhu lisää. Eli mulla on semmonen juttu, että jos teillä on tyttöystäviä, niin jotka katsotte tätä, niin niinku, ei tarvi semmosia niinku... Sit sille, tai kyllä te voitte kertoa hänelle siis sille siitä ja niinku että ei siinä mun mielestä mitään niinku semmoista haittaa olisi. Sitten niinku tosta muistakin kohteista, no siihen Keisalaan liittyen että mulla on siis ollut ihan luonnosta semmonen tosi vilkas mielikuvitus. Niinku mä oon tykännyt niinku rakentaa semmosia, tai mulla on ollut aina semmonen tosi vilkas mielikuvitus, en tiedä mistä johtuu siis, mutta semmonen niinku ollut semmonen sut vilkas mielikuvitus aina. Mä oon rakentanut semmosen pahvikaupungin ja sit jos te jotka pidätte mua niinku lapsellisena tai tälle, niin ainakaan mä en koe, että se on lapsellista, mutta kyllä niinku aikuinenkin voi leikkiä autolla tai tälleen. Ja sit no siellä on poliisiasema, eli toi KPD, Keisala Police Department. Sitten mitäs muut se nyt olikaan? Moni semmosia esim vaikka niinku, tää on vähän niinku, kyllä varmaan tiedätte, että parkkihalleja ja parkkipaikkoja. Semmonen siis ensimmäinen, minkä mä rakensin, siinä oli Sleeve, eli semmonen, siis vähän niinku alkeellistyyppinen parkkihalli. Niin se on niinku vähän niinku, se ei oo ihan niinku niin hyvä kuin ne muut. Ja niin muun muassa semmonen, että kun VIP-tila ottaa päälle, niin se heilattaa se koko parkkihalli. Mut näissä Ranger-malleissa niin se ottaa vähän hitaammin silleen. Mä kerron lisää sit toisissa videoissa, kato kun mulla jotenkin jostain syyt käsikin. Haluatko sä kertoa nyt jotain? Voin mä kertoa. Joo, mä oon tehnyt... Oliko se nyt jotain 2 vuotta mä oon tehnyt videoita. Mä aloitin tossa 2005. Oliko se nyt... 2005? Ei, 2005 vaan. Mutta mä menen aina sekaisin, siis 2015 mä aloitin ja se taisi olla maaliskuussa ja mä oon tehnyt aika kauan näitä videoita. Tällä hetkellä mulla on 694 tilaajaa ja jos teitä kiinnostaa mun videot, mä teen sinne vlogeja, sitten haasteet tulee välillä ja sitten muutakin tulee. Pelivideot tulee sitten kun mä hommaan uuden koneen ja jos teitä kiinnostaa mun kanavan videot, niin voitte käydä myös tilaamassa ja tilatkaa myös Markus Top 5 kanava. Tavoite on saada 600 tilaajaa, eikö niin? Joo, 600 tilaajaa Markukselle. Mutta mä teen aika random sisältöä sinne. Sinne tulee kaiken näköisiä, ei tuo pelkästään pelivideoita tai haasteita tai blogeja, sinne tulee kaikkea muutakin. Esimerkiksi kaikki, jossa mä ilmoitan jotain asioita ja silleen. Ja Snapchatissa voi myös seurata, jos te haluatte pitää vaikka yhteyttä muhun, niin se on Jertsuboy03. Onko sulla Snapchatti? No ei oo se Snapchattia, koska mun mielestä, tai en mä tiedä, on se ok, mutta kun en oikein tykännyt ikin käyttää. Ja te varmaan ootte nähnyt Instagram police_officer_master_14. Mun IG-profiili, siellä on tällä hetkellä myös joku 400 follaajaa. Joo, ja jos teitä kiinnostaa myös seuraa mua Instagramissa, niin se on Jere PVP ihan samalla nimellä kuin YouTubessakin. Ja lopetetaanko tää video tähän? Miksi? Tästä tulee varmaan 9 minuutin video jo nyt. No joo. Anna nyt. Joo, eli kiva oli... Minä tuohon varjoon. Kiitos katsomisesta, toivon, että... Vitsi, tässä on varjo. Kiitos katselemisesta, toivottavasti nautitte ja seuraava video tulee tässä ihan lähipäivien saatossa. Ja anteeksi kun mä oon ottanut vähän taukoa noista videoista, koska mulla on ollut vähän semmonen vähän pieni motivaation puute videoihin liittyen. Mut siis kyllä nyt tulee lisää videoita ja mä tulee nyt top 5 koostetkin jossain vaiheessa enemmän ja en mä nyt tiedä. Ihan semmoista... Ei mitään erityis varmaan. Tykätkää videosta. Ja pitäkää yllä hyvä ilmapiiri ja subatkaa ja liketkaa. Heipä hei! Morjens!